Moi. Mä oon Patrick Vantroil, 28-vuotias opiskelija Itä-Vantaalta. Mä oon opiskellut tietojen käsittelyä Haaga-Elias vuodesta 2016 lähtien ja nyt koronan takia mun opinnot on hieman pitkittynyt, mutta nyt olisi aika löytää harjoittelupaikka. Mä teen nyt video CV YouTubeen, jos sen sieltä joku sattumalta näkis, ja sen takia, että mä voin sit linkkaa jonkun paikan, mistä ihmiset näkee, että millainen mä oon, miltä mä näytän, miltä mä kuulostan, ja mikä on mun yleinen olemus. Mä oon tehnyt vähän sitä sun tätä, catering-firma Tiskarista, Matinkylän lähikuppilan karaoke-isännäksi. Siihen väliin on kuitenkin mahtunut muitakin ammatteja, niin kuin vartija- ja roudarihommiin, mutta mitään meriittiammattia mulle ei ole vielä ollut. Mä etinkin siis oman alan harjoittelupaikkoja helpdeskistä aina projektityöläiseen asti. Koulussa mun selkeät vahvuudet on ollut innovointi ja projektityö ja erilaiset hypoteettisten digistartup-yritysten perustaminen. Koulussa on ottanut digitaalisten palveluiden opintopolun, jonka ansiosta mä tiedän hieman niistä prosesseista, mitkä menee digitaalisten palveluiden perustamiseen, kunnostamiseen ja päivittämiseen. Mä oon ulospäin suuntautunut ja motivoitunut nuori mies, joka on kiinnostunut muun muassa videopeleistä, urheilusta, sisustuksesta ja ruoanlaitosta. Mun opinnoista puuttuu enää harjoittelu ja opinnäytetyö, ja molemmat mä haluaisin tehdä nyt syksyllä 2020, ja toivottavasti valmistuu joulukuussa 2020. Mut saa kiinni parhaiten puhelimella numerosta 0400-813535 tai sähköpostilla patrick.vontroil@gmail.com. Uudestaan patrick.vontroil@gmail.com. Kiitos ja hyvää päivänjatkoa.